Moikka, mä oon Sanna. Toimin Kuopion kansalaisopistolla tuntiopettajana, ohjaajana ja nyt me kuvataan teille tällainen taukojumppa-video koskien nyt niska-hartiaseudun ja rintarangan alueen taukojumppaa. Näitä tauotuksia kannattaa istumatyössä tehdä vähintään kerran tunnissa, niin tässä on tällainen helppo 5 liikkeen taukojumppa, mikä on helppo lähteä sitten toteuttaa kesken työpäivää ja tauottaa sillä pikkasen päivää. Ja ekana kädet voi laittaa sinne sivuille rennoksi, hartiat on rentona. Laske korva, vasen olkapää ja lähde hitaasti pyörittää leukaa rinnan kautta toiselle puolelle ja sitten uudelleen toiselle. Toistoja voit tehdä oman tuntemuksen mukaan. Se voi olla alkuun 3 kertaa puolelleen, 5 kertaa puolelleen, mikä tuntuu tarpeelliselle. Mutta vähintään se 3 olisi hyvä tehdä, niin saa siellä verenkierro paranemaan. Vielä viimeiset molemmin puolin. Ja palautetaan tuolta alakautta takaisin keskelle leuka. Sitten lähdetään avaamaan rintaa, eli avataan käsiä isosti taaksepäin. Sieltä tuolin istuosasta voi ottaa myös kevyesti kiinni selkänojasta ja avata rintaa vielä isommin eteenpäin. Sitten pyöristetään rinta ja tuodaan kädet pitkälle eteenpäin käsien väliin. Uudelleen avataan rinta isolleen. Ja työnnetään käsiä eteenpäin. Hengityksen voi rypittää samaa, sisähengitys. Ja ulos puhallus, kun tuon kädet eteen. Tehdään vielä 1. Hyvä, tuo kädet sinne takas sivuille. Sitten tehdään tällaista kiertävää liikettä. Eli saa pikkusen tuosta olkapäitä, hartioita liikkumaan paremmin. Eli kädet tekee ympyrä, kämmen menee ensin kohti kattoa, sitten kiertää uudelleen kohti kattoa. Olkapäät voi tehdä isompaa liikettä, eli hartialihakset pääsee liikkeelle samalla. Ja taas rinta aukeaa, kun tuo kädet taakse ja pikkasen kiinni päin. Hyvä. Viimeinen vielä. Ja nyt tuo kädet taas sivulle rentoutetaan. Viimeinen liike, mikä olisi toiseksi viimeinen liike muuten, on tässä tuo vähän niin kuin ojentaja venytys. Käännetään tuonne oikea käsi ylös, vasen tukee. Ja lähdetään viemään leukaa puolelta toiselle. Hetki pidetään ja käännetään toiselle puolelle. Tämä tuntuu selkeästi täällä niska-alueella hartiassa. Jos siellä on kovasti kireyksiä, niin siellä tuntuu oikein hyvä napakka venytys. Muutama kerta molempi puoli, jonka jälkeen kevyt ravistus, jonka jälkeen vaihdetaan sitten toinen puoli. Tavoite on siis rentouttaa ja venyttää eikä aiheuttaa lisää jumeja. Hyvä. Kädet rennoksi. Ja viimeinen liike on sitten sellainen pieni kierto tonne rankaan. Otetaan vastakkainen käsi, vastakkainen jalka, kevyesti tuki. Otetaan nyt vaikka ensin oikea käsi, vasen jalka. Lähdetään kiertää kädellä iso ympyrää taakse ja katse seuraa mukana. Eli tulee pieni kierto tonne rankaan ja samalla olkapää saa liikettä. Lähtee liikkumaan. Ja samalla muutama toisto puolelleen. Ja vaihdetaan isompi liike, niin sitten tekee pienempää, jolloin se on yhtä hyvä, hyödyllinen sulle, mutta se on sitten sopiva oma liikkuvuuden huomioihin.
Hyvä, viimeinen pyöräytys. Näin, sit pyöräilet pari kertaa vielä hartiat ympäri molempiin suuntiin ja nyt voikin jatkaa sit työskentelyä, mut kerta tuntiin vähintään se pikkainen taukojumppa ja tässä oli hyvä vinkki.